No tässä onkin nyt tämmönen Rottweilin reuna taas. Mutta on vähän niitä eri Rottweilin reunoja kuin mitä Tampereella on. Et vaikka tää nyt on Hämeentie, niin tää sit tosiaan menee täs stadis niinku Kalliosta Rottweilin reuna. Ja et jos katsotaan nyt vähän tonne päin, niin tuolla olisi toi kurvi. Ja ihan tässä meidän selän takana nyt kuuluukin sit jo, niin tässä on muuten tää freelance-toimittaja Juha Seek. Ja meidät on kutsuttu tälle keikalle käymään. Koitin jopa vähän etukäteen varmistaa, että tää sais kuvata, mutta se nyt on sit unohdettu kysyä. Mut että nyt oli, niinku toi tähti oli sitä mieltä, että tää saattais onnistua. Noi kunit häipyy tonne kurviin päin, mut et me ite katsotaankin tätä Rottweilin reunaa vielä tästä vähän eteenpäin. Ja mennään sisälle tänne baariin, mihin noin just menee tuossa meitä ennen. Että on tämmönen Bronco tässä Kalliossa. Ja saattaa olla tosi kiva ja mukava paikka. Et me mennään tuon Annin keikalle nyt tohon sitten. Mä yritin väkiu. Niinkös? Tässä on nyt jo semmonen kova kalliolainen haastamassa meille riitaa ennen kuin ollaan päästy sisälle. Ja piti olla niinku meidän lupa.